Tervehdys arvoisat katsojat. Tässä on päivän lounas tänään. Eli paistan tässä seitä. Sitten voitelin sen sinapilla. Ja sen jälkeen juustoa päälle, että se tuohon vähän sulaa. Sulaa ja sitten tuolla on salaattia. Salaattia, punajuurta ja kurkkua, maustekurkkua. Viimeksi taisin vahingon sanoa suolakurkku, mutta siis maustekurkku. No, ei kai se niin nuukaa. Mutta tämmönen niin sanottu kevyt lounas tänään, niin tällä niin kuin lähdetään tänään lounas ajatuksella. Ja tää on kyllä järkyttävän hyvää, se täytyy sanoa, että tässä ainakaan nyt ei hirveästi ole lihottavia tekijöitä. Tietysti juustoa tuossa ja sinappia, mutta kuitenkin. Kalorit on varmaan aika maltullista ja helvetin hyvähän tämä on. Mutta tähän nyt joutuu tänään tyytymään.